Sori, mä en myy sulle enää. Et myy vai? En myy. Oot ihan liian kännissä. Tosta pääset ulos. Jumalauta, vielä köyhä paikka! Ulos! Tämä mies ei esittelyä kaipaa. Sakari Korhonen, menestynyt valovoimainen filantrooppi, jonka... Stop. Unohdit saakelin hyvän näköisen. Mun aika vähennetään sun palkasta! Tämä, jumalauta, on ainutkertainen tilaisuus. Teillä on rahaa. Mulla on rahaa. Mutta mitä me halutaan? Rahaa! Köyhyys on mielentila. Niin kuin isäni mulle aikoinaan sanoi, se ei pelaa joku pelkää. Ja abracadabra. Mä olen tässä. Säkin voisit olla tässä. Tämä, jos mikä, saa aikuisen miehen kyyn. Tässä tää ympyrä sulkeutuu. Meidän slogani. Älä ole köyhä! Kiitos. Seuraava asia. Homot. Korhonen. Joo. Joo. Sinne saarelle tulee kasino. Joo. Ei, kato. Ei mua kiinnosta ne asukkaat siellä. Joo. Viidakko vaan tasaiseksi. Ei, kun se on vaan... Joo, dynamiittia vaan matalaksi kaikki. No siitä tulee mursketta. Sillähän sen saa täytettyä ne kuopat. Joo, ja niillä puilla sitten... Puilla teet vaikka rantamajoja. Juu. Kyllä. Mut joo, katsellaan. Moi. Riittääkö tämä? Sulla on kyllä aika surkea toi kilometriaika. Mietin nyt, mitä meidän sijoittajakin sanoo. Uusista. Mä oon hyvin pahoillani. Hei, Sakari! Älä ole köyhä! Älä ole Nyt kun maallinen vaelluksesi on tullut päätökseen, miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Älä nyt jumalauta hipelöi. Sakarius, herätys, syntinlankemus, ahneus. Sakari, sä oot kyllä harvinaisen paska jätkä. Niin on.